Lämpimästi tervetuloa tänne Päkkärille, eli Pakstakelle, saunaan. Saunasessio kakkonen ja koronabiisi täytyy tehdä valmiiksi ja lisäsin tähän säkeistöä ja kertsiä vähän lisää. Eli tää on nyt niin sanotusti extended-versio, jos oot aikaisemmin kuullut, mitä vähän niinku ideaa rupes pukkaamaan, niin samassa meiningissä ollaan takahuone keikalla, koska ei voi olla missään etulinja keikalla yleistä tilanteesta johtuen. Mutta pitemmittä puheitta, niin otetaanpa tähän nyt koronabiisi kokonaisuudessaan. Tämä on voimabiisi meille kaikille. Jonka arkun voi syvästi laittaa. Pudottuna on sukka ja katsottuna suoraan toistot palvelut pitäis taas vaihtaa. Jotain tekemistä tähän arjen keskelle nyt alkaa siivouskin kovasti maittaa. Extended-version ja nyt on koronabiisi täysin valmis. Kiitos tästä ja voidaan edelleenkin hyvin.